قلبي قلبي. Emme voi luuta kuin vasta syntynyt koiranpentu. Ei minua kiinnosta päivän väyrille, vaan palasin luoksesi, koska huomasin, ettei ole saanut lähtöni jälkeen mitään aikaan. Mitä sä nyt oikein selität? Luulit, että minä olin tyhmärä karvalankki, vain oli inspiraatiosi lähde. Luulit, että olin hekomallinen muusasi, joka sai sinut kirjoittamaan. Mitä se on totta? Se on... No ehkä minulla oli osani reportaaseissasi, mutta todellinen inspiraatosi. Löydät sen aina sisältäsi. Ei tarvitse siihen minua. No, mitä mä oon? Mä oon pelkkä bakteerien kantaa lusilla suun. Suu kiinni. Nyt kuuntelet minua. Heti aamulla aloittin reportaasi Tampereen filmfestareilta. Me näemme seuraavan kerran vasta talvella. Älä mee! Kalevi, muista tapaa kakamuuttoon! Mitä? Kelet? Ei saatana!